Sakke, missä sä oot? Ai niin, että nyt on videolla. Kauanko se pystyy tehdä sitä videota? Aika kauan. Ainakin tunninkin voisi tehdä. Mutta on nyt ihan kamerassa. Onks tää ranked-matsi vai normi? Onks Tää on ränkki? Ois. Meillä on tappo. Kuka sai muuten tappo? Oiha. Jees oikeesti, mitä vitsiä? Jason vaan voitti Diamond-pelaajan, bro. Oh no, I'm lagging. Oh my gosh. Oish. Mutta ei ole sakari englantia. Kyllä näitä kattoo suomalaisetkin. Joo. Miksi sulla päässä on 60? En tiedä. Tapa toi Petter Griffin. Tapan ne kuorit, mä tapan Peterin. No. Sakai takaa tulee varmasti. Mä haluan ton medaljonin. Huonoimmalle usein medaljonkin kantti olla. Joo, koska Jason... No, mä tiedän. Pelaaja! Ei, vitsi. Tapas. Mulla ei oo panoksia. GG's, bro. Joo, takuoletta. Mitä vitsiä? Mulla ei oo panoksia enää yhtään. Se oli vaan kräki, mutta te saitte Ja mä tappaa lagasin. Mä lagasin. Niin, sä lagasit aika pahasti. Joo. Come on, mä luusin 5 pistettä, bro. Mä oon pitemmällä nyt. No. Yes, mä oon pitemmällä. Mennäänkö kreatiiveen nyt? Mä haluaisin vetää vielä. Vetäkää vaan luusat kasakasen hänkki. No. Nyt pelataan taktisen. Mä tiedän yhden taktisen paikan. Display. Kuvaaks toi pahemmin? Mutta nyt nämä tyypät tietää, nämä jotka katsoo meitä, että mulla oikeasti lagaa, niin se on mun syytä. Niin. Oikeesti Katsojatkin näkee. Ne näki, että mun lagaa. Niin. Tän takia PC on Mun halpa. tietokone... No PC:llä yleensä vaan hetken. Ja mulla on huono tietokone. Hei, kuvaa mua vähän. Bro. Here is the gamer. Mä sain uuden kännykän. Mä käytin mun kaikki rahat tähän. Mä näytän vanha. Joten mä en... Are you dumb? Näytetään vanha. Joo, tässä on mun vanha kännykkä. Ihan hieno. Bro, you're so dumb. Mutta ei oo akku. Niin. Okei, mä menen. Bro is too dumb. For how? Miten? A Mä reason. kuvaan muuten mun uudella puhelimella myös. 3 minaa jo kuvattu. No se on joulun. Mä haluaisin yhden videon, koska tossa tapahtui vaikka vähän. Tuollaisia tapahtuu. Kyllä muillakin YouTubettajilla yleensä tapahtuu sille. Se vaan te voisitte liivaa. Joku tyyppi tuli. Joo. Mä haluan päästä muuten. Moi. Mä innovaan sen tähän puheluun. Ja tää on sitten mun kaveri. Se on Joella. Se on vähän ärsyttävää sitten. Ei oo. Joo, vähän. Se on vähän liian ärsyttävä mun lihas. Leftos vihdoin. Jee. No okei, no mennään sitten tonne. Moi Joella. Good luck. Me mennään tuonne Ridge Rivään. Me toivotaan, että ei tule Dream Snipereita, please. Mistä ei oo kiinni. Nehän on niin suosittuja. Ei niin. Kai mä en oo niin suosittu. 25 tilaa ja... Ei paha. Ei paha SMG. aloittaa. Ota toi shotgun. Tajuuks että toi Mio on tehnyt jotain 2 vuotta tai joku pari vuotta ja se on sulla enemmän. Siellä takana olisi ollut muuten chastity. Tässä on enemmän chest. ja tässä on sen luutit. Hei, Tässä on sen luutit. mä tiedän miten mä... Hei, kattokaa! Näettekö te on tuolla? Minkä? Eikö ei se olekaan, kun mä luulin, että se on...
Sakari. Mä menen speedrunaan mulle OP:t luutita. Sakari! Mitä Joella? Sano kun se mappi olla. Joel, tiesitkö sä, että me vedetään just nyt video? Niin, että kaikki alkaa tietää. No jumalekisesti. No niin, ota se. Ui, ota. Me tappaa se bossi. Joo, mä ajattelin. Mikä bossis täällä olikaan? Täällä on semmonen normi huomenna. Joo, se vitsi punaisen tyypi. No ihan, se on näin vähän. Saanko mä vähän sieltä paukista, kun mä hoitelen näitä tyyppejä? Tappelet sä. Ei vitsit. Joo, vedä. Jalkaa. Ja Tuolla on pari vettiä, joita mä en vastaan ole niin et hyvä oo koskaan mä oon vähän hyvä kuvata. En ole niin hyvä kuva, että niin. Tuu tulee pelaaja. Tuu tänne. Mulla on pelkkiä pistoleet. Mä tuun auttaa aina. Onko sulla aimbot-pistoli muuta? Joo ei, mulla on Grey Pistoli on mulla ase. Ja sit yksi on... Puska. Se yrittää saada high groundia, että se voi ottaa. Se hiilaa nytte. Mä kokeilen sille, että mä lähinnä. No sit Se päässä aika loviksi ennen kuin... No ootan ennen nyt lähtee täältä talosta. Kanttis tapella. Anna suotit tappelee. Ei nekin otti vielä sun targetiksi. Tää on extra riski. Mä aion sniikata. Mä sinne vauhtiin nopea. Täällä ehkä. Se kuulee tuonne. Aika huono idea. Ei. Tää on vähän paha juttu muuten. Mikä? No, Sakarilla on vähemmän HP:tä kuin muilla. Hyvä. Älä hiilaa täällä, ne kuulee sen, niillä on varmasti ne sensit. Ei hätää. Tosta. Mä menen. Sakar, mä tiedän hyvän piilopaikan, missä sä olisit voinut hiilaa. Sä olisit voinut mennä ton oven päälle, niin sit... Oisit vetänyt muuta toi sosiaali. No nyt sä saat aika täydessä HP:tä. Minä se riittää mulle. Sitten, no mä vedän vähän vielä. Kerro vaan. Yhden kerran. No niin. Tossa on Sakarin HP. Tai meidän tänään tilaajan. On. Ne on tuolla kyllä. No, testaa ampumalla niitä kerran. En mä, se on riskirilla. Ei Sakari, kyllä mäkin olen tehnyt aina silleen, että mä testaisin. Ja varmasti ne kämppii siellä noissa boksissa. Sakari ei hätää. Sä Älä tuut Sakari, selville. me tuun zipline, jos sä tiput sieltä, sä silti otat kautalla. No niin, käy nyt taluttaa. Ota toi mä toisin. Vetaan. Hyvä Sakari. Sulla on enää yksi tiiliseinä. Sakari, lähde täältä. Mä sinne vauhtiin Mulla nopea. on idea. Sakari, jos sä nyt meet pois, niin sulla ei ole niin iso chance menettää. Kato, mitä mä saan yksi tappu. Mitä vitsiä? Ne ootti. Ei jota. Et tiedä, et sä Sitä. Mä sain yhden crackiksi. Veva, Joel. No niin, nyt tää video näköjään loppu. Katsotaan aika mikä hänkki. Mä varmaan menetän. Vitsi. Ei. Mä oon nyt